always more of an Alvin and the Chipmunks person. You monster. It was like professional. <gasps> Same time. <gasps> Jinx, you owe me a non-brand specific cola. What? That was crazy. Somebody call <gasps> his book. book. This, this is, is incredible. My mind. Oh, we lost it. Best, friend, best, friend, best, friend, best Vuosia sitten oli tikun ja takun pelastuspartio hurjan suosittu ohjelma tv Toverinsa suosiosta kateellinen taku kuitenkin karkasi tekemään omaa spin-offiaan. Tämä johti pelastuspartiosarjan lopetukseen, eikä takun oma sarjakaan päässyt pilottia pitemmälle. Nyt, vuosia myöhemmin, kaksi kopalaa jälleen yhteen, kun heidän kollegansa Jaska Juustola kidnapataan pystyvätkö Tiku ja Taku laittamaan ongelmansa sivuun ja pelastamaan toverinsa pahan Sweet Peatin kyynsistä. Tikun ja Takun pelastuspartio on niitä piirrettyjä, joita tuli päiväkodin idässä, iässä katseltua innolla telkkarista. Aikuisena kuitenkin mieleen on säästynyt lähinnä se, että kovaakin kovempi tunnusbiisi. Mitä taas tulee lastenohjelman reboot-leffoihin, ei ole kiinnostanut. Aika lailla kaikki jäänyt välistä mutta uusi tikunilta kun pelastuspartio kuitenkin herätti mielenkiintoni, kun John Mulaney ja Andy Samberg valittiin pääosiin. Intoa lisäsi se, että Lonely Islandista tuttu Akiva Schaeffer ohjaisi leffan. Leffan julkaisupäivänä pistin sen pyörimään ja voin todeta sen olleen varsin viihdyttävä elokuva. Pohjimmillaan elokuva on yksinkertainen ja usein nähty tarina entisistä ystävistä, jotka yrittävät korjata suhteensa. Tikun ja Takun pelastuspartio ei yritä tässä mielessä luoda pyörää uusiksi, eikä sen tarvitsekaan. Klassista trooppia on täysin sallittua käyttää uusien vitsien kertomiseen tai vanhojen opetusten kertaamiseen. Oleellisinta on, että elokuvan tekijät tietävät, mitä tekevät. Pelastuspartio etenee itse varmasti eteenpäin, käyden läpi tuttuja juonikuvioita toimivalla tavalla. Näin elokuva saa pohjan, johon sitten heittää mitä herkullisempia täytteitä. Elokuva sijoittuu samanlaiseen maailmaan kuin jo klassikoksi muodostunut mukaviritti Ansan Roger Rabbit, eli fiktiiviseen versioon oikeasta maailmasta, jonne on heitetty piirosahmoja sekaan. Pelastuspartio ei missään vaiheessa selittele tätä, vaan piirrosahmot ovat yhtä normaali osa elokuvien maailmaa kuin ihmisetkin. Nämä piirretyt sitten ovat näytelleet elokuvissa ja TV-sarjoissa itsensä perustuneita hahmoja. Konsepti on otettu mukaan elokuvaan erittäin toimivalla tavalla. Elokuvan kirjoittajat Dan Gregor ja Dog Mand käyttävät sitä sekä perinteisen Hollywood-draaman kertomiseen että erinomaiseen huumoriin. Huumori onkin suurin syy katsoa tämä elokuva. Se on täynnä hauskoja hetkiä, jotka parhaimmillaan saavat minut repeämään totaalisesti. Elokuva ammentaa huppia erilaisista animaation trendeistä viime vuosikymmeniltä sekä viime vuosien popkulttuurista todella toivalla tavalla. Katsojen ei nimittäin tarvitse tietää, mihin mikäkin hassu juttu viittaa, sillä elokuva osaa esittää ne tavalla, joka on hauskaa itsessään. Vaikka elokuva käyttääkin nostalgisia brändiä tarinassaan ja sisältää liudan cameoita animaatioiden maailmasta, ei se kuitenkaan nojaa siihen liikaa. Elokuvan huumori perustuu nokkelin oivalluksiin enemmän kuin vain siihen, että katsojat näkevät tuttuja asioita. Elokuvan ääninäyttely ansaitsee kehuni. John Mulaney ja Andy Samberg sopivat Tikun ja Takun rooleihin todella hyvin. He nimittäin eivät kuulosta liian tutuilta katsojille, mutta omaavat silti sen luontaisen karisman, josta heidät tunnetaan. Heidän dialogian kuunnellessa uppoutuu vitseihin ja tarinaan enemmän kuin pelaamaan montako julkista tunnistat peliä. Sama pätee aika lailla muihinkin elokuvan ääninäyttelyihin. On myös hauska idea, että hahmojen ikoniset äänet ovat jotain, mitä he itse ovat elokuvien maailmassa luoneet töitään varten. Visuaalisesti Tikun ja Takun pelastuspartio on erittäin onnistunut. Sen maailmassa on sekaisin niin 2D- kuin 3D-hahmoja ja jälkimmäisistä vieläpä eri tyylilajina toteutettuna. Ne tuntuvat kaikki liukuvani live-action-maailmaan todella luontevasti. Katsellessa ei tule mieleenkään lähteä kyseenalaistamaan näiden palikkaa tässä maailmassa. Ja sitten kun tavataan heikomman grafiikan omaavia hahmoja, elokuva tiedostaa niiden heikkouden maailmanrakennusta tukevalla tavalla. Elokuvan heikkous on aika lailla sen hiljaisemmissa hetkissä sekä toisessa päässä elokuvan toiminnassa. Näiden aikana sen geneerinen runko meinaa puskea esiin. Vaikka sen kertoma tarina ystävyydestä ja avoimista tunteiden jaosta on tärkeä, ei se näin kokeneeseen katsojan enää ehkä isken niin luja kuin voisi. Kenties dialogi olisi vielä kaivannut hitusen lisää terästystä. Toiminnan täytteinen kolmas näytös taas tuntuu vähän turhalta. Elokuvan huumorin ollessa sen parasta antia oli vähän väliä ärsyttää oli välillä vähän äsyttävää nähdä melko tavanomaisia vaaratilanteita. Piirossa mutta eivät tunnu olevan missään vaiheessa kovinkaan merkittävässä vaarassa. Näin ollen toiminnan hetket, jotka eivät perustu huumoriin, menettävät katsojan otteestaan. Onneksi tässäkin mahtuu kuitenkin mukaan nokkeliakin hetkiä. Esimerkiksi vanha animaatiotyyliin animoitu poliisipäällikkö oli huikeaa katseltavaa vaha tyylin animoitu. Osaan puhua taas, en ole tehnyt pitkään aikaa video. Kokonaisuudessaan tikuilta, kun pelastuspartio on vahva annos huumoria animaation ystäville. Sen maailma on rikas ja tarinan geneerisyydestään huolimatta viihdyttävä. Pelastuspartio ei räjäytä maailmaa millään tasolla, mutta on vilpittömästi toimiva komedia vanhoista piirroshahmoista. Mulle toimii myös teidän positiiviset ja rohkaisevat kommentit. Kiinnostaako tämä leffa teitä tai onko alkuperäinen sarja tuttu? Kerro, paina tosi peukkua, tilaa nappia ja kelloa. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.